Hei kaikille! Tein taas tällä kertaa tällaisen mysteerivideon, jossa kerron teille Isidor Finkin karmaisevan kohtalon. Tämä tapaus on säilynyt mysteerinä näihin päiviin saakka, mutta siitä on esitetty erilaisia teorioita. Kertokaa tekin mielipiteenne tapahtumasta tuonne kommenttiboksiin ja pääsemme ehkä hieman lähemmäs ratkaisua. Isidor Fink työskenteli pesulassa New Yorkissa. Hän oli puolalainen maahanmuuttaja ja oli jo aikaisemmin herättänyt naapureidensa huomion pelokkuudellaan. Fink oli hyvin tarkka turvallisuudestaan ja lukitsi ovensa aina, ja lisäksi hän naulasi jopa ikkunansa umpeen. Hänen kerrotaan jopa sanoneen, että joskus hänet yritetään ryöstää, mutta varkailla on todella kova työ päästä sisään. Eräänä maaliskuisena iltana vuonna 1929 Fink työskenteli myöhään omistamassaan pienpesulassa ja palasi myöhään kotiin. Myöhemmin illalla hänen naapurinsa kuuli yhtäkkiä huutoa ja laukauksia Finkin asunnon suunnalta. Naapuri lähti saman tien tarkastamaan tilannetta, mutta ei saanut ovea auki, sillä se oli lukittu sisäpuolelta. Sitten hän juoksi poliisiasemalle kertomaan, mitä oli kuullut. Poliisitkaan eivät päässeet mistään sisään, sillä Fink oli todellakin tukkinut kaikki mahdolliset sisäänpääsytiet. Ainoastaan Finkin oven yläpuolella oli pieni avoinen ikkuna, josta yksikään poliisi ei kuitenkaan mahtunut sisään. Poliisi joutui turvautumaan pienen pojan apuun, ja poliisimiehet kampesivat pojan ikkunaan. Päästyään osittain ikkunasta sisään, poika huusi, että täällä näkyy ruumis. Sitten hän tiputtautui sisään, avasi poliiseille oven ja toden totta, lattialla makasi Isidor Fink kuolleena. Häntä oli ammuttu 3 kertaa, kerran vasempaan käteen ja 2 kertaa rintaan. Tähän asti tarina on siis tämä. Isidor löydettiin kuolleena lukitussa talosta, jonne ei päässyt mistään muualta sisään kuin pienestä ikkunasta, josta aikuinen ihminen ei mahtuisi. Tarina kuitenkin sai vielä lisää outoja käänteitä. Mitään asetta ei tapahtuma paikalta löydetty, joten itsemurhan voi jättää pois laskuista. Finkin ruumiista löytyi ruutijämiä, jotka osoittavat, että teon on täytynyt tapahtua lähietäisyydeltä. Ikkunasta ampumisen mahdollisuus on siis poissuljettu. Finkin omaisuuteen ei myöskään oltu kajottu, joka vie pois mahdollisen ryöstäjän osuuden. Silminnäkijöitä ei myöskään ollut, mikä on omituista, kun ollaan kuitenkin asuinalueella. Talosta ei myöskään löytynyt ylimääräisiä sormenjälkiä, eikä oikeastaan mitään, mikä olisi viittanut tunkeutumiseen. Edellä luetellut faktat tekevät tästä rikoksesta todella hämärän. Seuraavaksi esitän muutamia mahdollisia teorioita. Yhden teorian mukaan Finkin murhaaja olisi ollut todella akrobaattinen ja onnistunut pujahtamaan sisään tuossa lapsen mentävästä ikkunasta. Tämä ei kuitenkaan selitä sitä, miksi ovi olisi lukittu sisäpuolelta. Olisi voinut kuvitella, että laukaukset ammuttuaan murhaaja olisi avannut oven lukituksen ja juossut tiehensä, jolloin ovi olisi jäänyt luonnollisesti auki. Jotta tämä teoria pitäisi paikkaansa, niin murhaajan
olisi täytynyt uudelleen kiivetä ikkunasta ulos, jonka olisi täytynyt olla akrobaattisellekin murhaajalle todella hidasta ja vaivalloista, ja kiinni jäämisen riski olisi kasvanut hurjasti. Tämäkään teoria ei siis käy järkeen. Toisen teorian mukaan Finkiä olisi ammuttu esimerkiksi kadulla, ja hän olisi paennut kotiinsa ja lukinut oven itse sisäpuolelta. Tämä olisi muuten ihan todennäköinen teoria, mutta talon edustalta ei löydetty minkäänlaisia verijälkiä, ja ihminen, jota on kolmesti ammuttu, jättää niitä aivan varmasti. Itsemurha oli poissuljettu jo aikaisemmin mainitsemani aseen puuttumisen takia. Murhalle ei ole myöskään pystytty luomaan minkäänlaista motiivia. Fink oli tavallinen pesulan pitäjä, jolta ei kuitenkaan oltu varastettu mitään murhan yhteydessä. Hänen asunnostaan ei löytynyt mitään, mikä olisi viitannut vihanpitoon tai ongelmiin kenenkään kanssa. Tapahtumalla ei siis ole mitään motiivia, joka olisi viranomaisten tiedossa. Nyt sinä, hyvä katsoja, voisit kertoa oman mielipiteesi tuonne kommentteihin. Itse olen aika hämmentynyt tämän tapauksen kanssa, eikä oikeastaan tule mieleen mitään tapaa, jolla tämä murha olisi voitu toteuttaa. Vielä loppuun, mikäli haluat tukea toimintaani, niin paras tapa tehdä se on tilata kanava ja tykätä videosta. Nähdään taas seuraavassa videossa, ja jos et ole vielä tsekannut muita videoitani, niin sekin kannattaa tehdä. Kiitos ja moi moi!